Se, minkälaisia ihmisiä me ketju halutaan, niin me halutaan ihmisiä, joilla palaa liekki ja jotka haluaa olla mukana tekemässä asioita eri tavalla, uudella tavalla, tuoda alalle uusia juttuja ja erityisesti nauttivat siitä, kun he pystyvät palvelemaan asiakkaita. Sä voit vaikuttaa siihen oman pärjäämiseen, oman kalenterointiin, eli oman työaikaan, oman vapaa-aikaan. Eli sä voit oikeasti vaikuttaa siihen omaan elämääsi ja siihen rahamäärään, mitä sä sinne perheelle tuot. Itse työskentelin ihan erityyppisellä toimialalla. Itse asiassa en ollut tehnyt edes myyntityötä aikaisemmin. Mä oon kiinteistövälittäjä, sisustussuunnittelija ja rakennusmestari. Mä oon koulutukseltani juristi. Mä oon pätevyydeltäni laillistettu kiinteistövälittäjä. Tässä työssä onkin hyvin palkitsevaa se, että mä pystyn käyttämään tätä koko ammatillista osaamisrepertuaaria hyväkseni. Kiinteistömaailmaketjulla on todella hyvä koulutusjärjestelmä. Jokaiselle henkilölle laaditaan oma henkilökohtainen kehityssuunnitelma. Koulutus on iso asia, koska tässä ammatissa pitää pystyä olemaan jatkuvasti ajan tasalla. Ja meillä on siihen kyllä todella hyvät välineet. Kiinteistövälittäjän työ on äärimmäisen mielenkiintoista. Meillä on siihen tarjota alan parhaat välineet. Mä väitän niin, että meillä on paras työyhteisö. On mukava kuulua isoon yritykseen. Kiinteistömaailma on vähän niin kuin perheyhteisö. Kiinteistömaailma on yhteinen! Tämä tuo mahtavia onnistumisia. Taas yksi koti myyty. Ja tässä olla ihmisten elämässä mukana. Vuosittain meillä on kiinteistömaailman päivät, johon osallistuu koko kiinteistömaailman henkilökunta ympäri Suomea, ja ne on uskomattomia tilaisuuksia. Meillä on todella hauskaa, ja draivia kyllä riittää niissä päivissä. Kiinteistömaailma näyttäytyi ehdottomasti kaikkein tuoreempana ja innovatiivisimpana freesinä ketjuna. Silloin kun se liekki on tosi vahva, niin meillä on halu ja tahto, että tuetaan toinen toisiamme niin, että ne liekit roihuaa sillä tavalla, että loisto on silmiä häikäisevää.